Hieno paikkahan tämä on. Lähdetään sitten ajelemaan kohti tuota yhtä lohijokkea. Mulla on huomenna iltapäivästä alkaa siellä luvat pari päivää lohenkalastusta sitten perholla. Saapi nähdä. Kiinnostaisi kokeilla, jos se on lupaehtojen mukaista, niin madolla, niin kuin ne norjalaiset joskus ainakin onkin ne. Madolla lohta joesta. Mitenköhän hyvin pelit. Ennen lohia paistettiin kuitenkin vähän lettuja. Olin laiska ja käytin valmista lettujauhetta. Tulet tein jonkun aikaisemmin tekemään Stonehengeen. Joissain paikoissa näitä on harmiksi asti, muun muassa Englannissa. Vähän tarttuu tuohon pannuun. Pannu on vähän kehno ja haarukallakin kääntäminen niin vähän reppii sitä, mutta aivan hyviä. Vähän parempaa tällä kertaa. Siihen laitamaan saksan pähkinöitä. Sitten pistetään pikkuisen pari chipoletta banaania noin. Nyt on reppu pakattu. Mörri istuu persillään vielä. Lähettääkö? Lähettääkö? Minä käyn suihkussa, kun en ole käynyt kohta viikkoon pesulla kuin meressä. No niin, matka jatkuu sitten. Tuo haisuli ei käynyt suihkussa. Lähdetäänpä ehtimään desinfiointipaikka, kun on itse mennyt desinfioitu. Seis! Seuraa tärkeä tiedote. Osalle kotipuolen katsojista saattaa olla epäselvää, miksi välineet täytyy desinfioida. Jos meinaa kalastaa lohta Norjassa, tarvitsee desinfiointitodistuksen. Syyllinen tähän on laakamatoihin kuuluva lohen iholla, kiduksilla tai evillä elävä Gyrodactylus salaris tai paremmin lohiloisena tunnettu otus. Tämä otus näyttää suurin piirtein tältä, vaikka silmällä sitä ei pienen kokonsa takia havaitsekaan. Ja kuvahan tässä on vain suuntaa antavaa, koska se on minun itse peintillä tekemä. Suomen kalojen loiset -kirja osaa meille kertoa seuraavaa. Tätä loista esiintyy luontaisesti Itämeren lohissa ja niille se on harmiton. Tilanne on kuitenkin erilainen Atlanttiin, jää- tai Vienanmereen vaeltavilla lohilla. Niillä ei ole vastustuskykyä loista vastaan, jolloin loinen lisääntyy lohen pinnalla hallitsemattomasti. Alkujaan loinen levisi 70-luvulla Norjaan Ruotsista tuodusta lohenpoikasistukkaista, aiheuttaen kymmenissä joissa lohikantojen romahduksen. Norjassa on yritetty erilaisin keinoin tuhota lohiloinen, muun muassa myrkyttämällä kokonaisia jokia. Nyt kun vihollinen oli selvillä, täytyy etsiä soveltuvat myrkyt. Tämä osoittautui hankalammaksi rastiksi, kun olin ennalta odottanut. Fefon sivuilla ilmoitetuissa desinfiointipaikoissa ei ollut tarjota desinfiointia. 2 leirintäalueelta kävin kysymässä ja niissä ei edes osattu opastaa, minne kannattaisi lähteä. Ja nämä molemmat oli merkitty Fefon sivuilla. Kuitenkin 3. tärppäsi ja sain välineet kuntoon. Koko tähän desinfiointisotkuun kului mukavasti puoli päivää. Reppu on pakattu ja koira on valmiin. Alkaa tunnin päästä lupamörrin kanssa. Laitetaan leirihän pystyyn ja kalavekkeet kuntoon ja lähdetään kahtomaan, jos sitä löytyisi lohta. Pari päivää ollaan tässä lohta pyytämässä nyt. Laitoin tuon 5-luokkaisen kepin valmiiksi ja mulla on tässä 16-jalkainen 10-11. Vähän turhan järreä tämmöiselle joelle, mutta laitetaan nyt tämäkin setti valmiiksi eri perholle. Ja tällä on mukava heittää, niin sitten minä tykkään. Ja tämä on tuolla Tornionjoella ja muuten niin riittävän järeä kapistus. Siimaleikkureita ei sattunut mukaan. Kyllä vähän suoristaa tuota
peruketta, kun se kelalta tullessa tuoreella, niin se on vähän vänkyrä ja kehyyttä perhoa heittäessä, niin se helposti jääpi käppyräksi niin kun lähtee uimaan. Minä oon tykännyt aina vähän suorista. Ihan vaan pikkusen vetämällä, niin se avaa nuo. Joo, lähdetään marssimaan ylävirtaan päin. Kahtomaan löytyisikö siitä heittopaikkoja. Mulla ei oo yhtään mitään käryä tämän joen paikoista, että ne täytyy vaan ehtiä. Nauha katkesi. Eihän tämä nyt aivan optimaalista ole, mutta kuluvia osia. Se kyllä kestää sen, mikä kestää, minkä kestää, mutta menkö? Hyvä, tule. Muutaman laskun ja samalla perholla ja ei kulunut, ei näkynyt mitään. Muutama lohipinta käytiin. Tuossa näkyy. Mutta hyppäävä lohihan ei ota. Nyt sitten testataan vähän erilaista. Se voi olla ihan hyvä peli tai on olematta. Katsotaanpa muutama lasku tällä. Taitaa olla tuttu liike pojille. Lohia näytti ilmestyvän monttuun, vaan ei siimassa ollut perho kelvannut. Kävin vaihtamassa äkkiä toisen setin ja lähdin hiipimään taas ylävirrasta kohti.
loppu tuosta paremmasta videosta kuin kamerasta akku, niin heti seuraavalla laskulla tuommoinen sopiva pikku lohi. Päästään mörrin kanssa syömään. Hyvin se väänti. Oli kyllä mukava taas pitkästä aikaa lohta päästä väsyttämään. Koira on aivan täysin kyllästynyt tähän touhuun. Sillä on tuijotuskilpailu lampaiden kanssa. Kovasti pitäisi päästä tuonne komentamaan. Mutta kun nyt pitää meidän grillata lohta. Mulla on potut tuolla kiehumassa ja sillä trangian poltin alla. Tuossa meillä on tuttuun tyyliin hiilillä grillataan sitten lohi, että siihen laittoin pikkusen spriitä ja sytyytin. Ja kun ei ole filerasveistä tai mitään muuta, niin fileistä tulee vähän mitä tulee, mutta sillä nyt ei voi oikein mitään tähän hätää. Toinen file vaan, tai otan toisen fileen vaan, että laitan sen graaviin. Yö yli ja syö aamulla koko file. Siinä on melkein ruodoton pala. Tästä myös leikataan vaan paloja ja laitetaan semmosena sitten folioon. Se on helppo ottaa ne ruodot pois sitten siellä. Sitten tälle lopulle otukselle tehdään seuraavanlainen operaatio. Leikataan pyrstömäkke. Se mörri syöpi nuo ja mörri saapi tuon päänkin, kun se yleensä tykkää pään syyä. Tuletko ottamaan? Nyt arastele. Ota. Hyvä. No syö omalla ajalla. Pistetään tämä vaan ronskisti puoliksi. Ja siihen laitetaan vaan suolat pintaan ja laitetaan tuonne hiilokselle tulemaan ja olla hyvä. Olisi meillä ollut se pannu, olisi sillä voinut tietysti paistaa, mutta kyllähän näitä nyt tulee. Paistetaan huominen sitten pannuun. Tarvii varmaan laittaa kyllä vähän lisää hiiliä tähän kököstykseen. Laitetaan nämä vaan suoraan hiilille nahkapuoli alas. Kotut sillä mukavasti kiehuu vanhojen kahvinpurujen seassa. Pienimuotoiseen keittelyyn kahvipannu on aivan hyvä. Siellä jätemylly hoitaa työtä. Täältä on tenttu loppu, mutta aivan pehmeitä pottuja. Hyvä puoli on... Oho, sormet tuli kuvassa. Hyvä puoli on kahvipannussa tämä. Pitää ruveta kotonakin keittämään kahvipannussa potut. Ilman puruja ehkä. Ei sitä paljon hiiliä tarvinnut, mutta se on vielä isompi pala, varmaan ei ole vielä kypsä, mutta tätä minä vilkasin. Mä pari kertaa ne käänsin, niin tämä olisi jo aivan valmis. Semmoista höyrytettyähän se on, mutta jaksa tähän aikaan alkaa kikkailemaan. Ei ole niin justiis. Siinäpä se sitten ois. Vähän voita potuille ja ei kun naamari. Tämä lähtee tämä ruoto ihan näin. Katoppa Meri. Otahan tuosta. Saat lisää syömistä. Siinä olisi nyt Norjan lohta. Kyllä se on aivan syötäväksi kelpaavaa tuollakin lailla.
potut, jossa on vähän kahvinpuruja, mutta tämä on tommonen tee se itse GoPro-lakki. Tein reijät lippikseen ja nippusittelle ja vedin tuon jalan tuohon. En tiedä toimiiko, kun en ole pystynyt GoPro-videomateriaalia vielä kahtomaan mistään, kun tässä on tämmöisiä vanhempaa mallia, niin tässä ei ole sitä näyttöä. Sinne laitettiin kalat pussiin ja kansi kiinni. Se voi laittaa perään sitten sen vitsin, jos haluaa. Nyt ruvetaan Mörrin kanssa nukkumaan, mutta kun ei se kuulemma halua nukkua, kun sillä ulkona on lampaita. Ei näy täältä. No näkyy, ne on tuolla. Nuo ne tulee yöllä telttä. Ui. Pistetään ikkuna kiinni. Ja Mörrikki ruppee nukkumaan. Et tule makkupussi. No siihen saat jää. Huomenta, Mörri. Lähetäänkö käymään kalalla? Eikö huvittas käydä? Katsotaanpas sitten mitenkä pilalla meidän kala on. Kahvia juomalla niitä aikaisemminkin on tullut. Keli muuttui taas tämmöiseksi sumutuhloksi. Tällä kertaa tuli jopa ihan juotavaa. Ottaako Mörri? Otatko kahvia? Tulepa nyt. Hyvä. Tulepas nyt. Ei, se on pahaa päinen. Tultiin Ylävirttään katsomaan paikkoja. Tämä on melko makean näköinen paikka. Tuossa on Mörrin takana niin semmonen monttu, jossa joku 2,5-3 metriä vettä. Siinä voisi olla yksi pikkuspotti, levähyspaikka. Ei ollut ketään kotona, ainakaan ei perhoihin ottanut. Ja ympärillä melko korkeat hiekkavallit. Tämä joki tekee nämä vallit melkein kokonaan ympäröitetään. Hienon näköinen paikka. Mutta joo, lähdetään Mörrin kanssa Alavirttaan valumaan ja kalastellaan muutamat paikat siitä väliltä. Ja sitten mennään illaksi siihen samaan paikkaan, missä eilen saattiin sitten kala. Jos siihen olisi tullut uusia, ei siinä aamulla ollut mitään. Yksi ilmalento näkyy vaan, mutta muuten ei. Kupaduuria ei huvita. Pitäisi kahluukengät varmaan ostaa, kahluuhousut sillekin. Tultiin Mörrin kanssa telttaan. Syöttiin aamupalaksi vaan se puolikas lohi. Mörri söi tuossa iltapalaan. Mutta minäkin ruppeen kohta. Mutta oli taas tyypillinen lohen kalastuspäivä. 2 000 heittoa, ei mitään. Ja lohia kyllä näkyy ja ihan isojakin seassa vielä. Paskat perhot tai huonoja paikkoja. Veikkaa, että molempia. Tai ei välttämättä edes ole huonoja paikkoja, ei vaan ota. On paskat perhot. Tässä on
iltapalakattaus suoraan makuupussiin. Tätä Littanaa leipää vielä löytyy, hasselpähkinöitä ja honung. Katsotaanpa huomenna vielä puolipäivää, jos tuossa viittii onkia ennen kuin lähtee jatkamaan. En tiedä vielä minnekä mennään. Tuskin lähdetään kotiin. Tämähän oli loistava keksintö. Voi mahdoton, kun on leivän keksijät viksuja. Ne tekee pähkinöille tänne reikkiä. Tuo vielä hunajaa päälle, niin kyllä minä pärjään aamu asti. Käytiin kalastamassa tuossa tuo yläosa. Sillä oli nättiä Kalliossa meni se joki siellä. Siinä oli nättiä semmosia hirmu syviä pieniä poteroita, jossa olisi voinut olla. Ja jossa varmaan lohi pysähtyä. Minä kävin kalastelin sieltä sen pari kilometriä tänne Alavirittaan päin kokonaan. Kaikki poterot ja hyvännäköiset paikat, mutta ei mitään, ei näkynytkään. Nyt puretaan teltta ja sitten lähdetään alas Alavirittaan päin ja kalastellaan siitä nuo muutamat pikkukohat ja minne lähdetään? Tuolla. Ja akkua mulla ei ole vehkeessä juuri mitään. Tämäkin kamera näyttää, että tässä on 10 minuuttia jäljellä, niin säästän sen siihen, että jos jotain mielenkiintoista sattuu, tuskinpä tapahtuu. Samasta paikkaa, mistä eilenkin kuin toissapäivänä. Ja samalla perholla. Vähän iso. Pikkusen isompi lohi. Ei ollut kameroissa akkua, niin videolla ei saa tappeluita, mutta sen verran säästettiin, jotta ihmeellistä tapahtuu, niin saa tähän. Hyvä kala. Nyt lähdetään etsimään lunta. Aivan uusi joki. 2 kalaa. On se komiin. Ihan hyvä kala. Pahimmat poronpaskat pois ja sieltä löytyy sitten jäämiesötsi. Nyt on kala kylmässä. Kansi kiinni. Ei kun menoksi ja katsotaan minnekä sitten päädytään. Huomenta. Tultiin eilen tämmöiselle pienelle joelle, kun ajeltiin tänne Kautokeintoon päin, että jäähän leiriin, kun ei jaksanut ajaa eläinjuomaan yläpuolelta, kun tässä on saippua vettä. Mutta pestähän nyt kädet kuitenkin ensin, ennen kuin ruvetaan kalaa kohtaamaan. Otetaanpa tästä taas lehtiä talteen. Katsotaanpa onnistuisiko se. Ei se ihan onnistu. Tällä.
siellä. Jopa ihan siisti puukolla-tapetti. Tässä paljon on jäänyt ruottoa. Nehän vois keitellä siinä, mutta koska meillä on nälkäinen koira, niin annettahan sille. Meillä on 2 evästä mörrille tuolla. Säästetään myöhemmäksi. Noin, tämä myötä ei laittaa kraavia. Luin vähän sohkeria sinne ja suolaa sitten jo. Tuo koira tuholainen söi jo koko se peräpään ruon. Tätä nyt meidän ei tarvii laittaa moninkertaiseen pussiin. Älä tuonne veteen. Haudataan se sitten tänne. Sopivan tiukkaan tuonne lumeen sisään. Tuosta voimme heukattia itsellekin. Voi vähän kerkes sullaa. Sitä muistanut eilen illalla tullessani siirtää tuonne kylmälaukkuun. Pannu lämpiämään ja otetaan paittaa pois. Tässä nimittäin on melkoisen lämmin. Annoskokoinen pala lohta. Melkein mahtuu. Itiikatkin juussaa mörriä. Pikkusen pannua näyttää, niin se on kypsä. Nyt se saa valmistua loppuun. Tuossa. Katsopas lohi. Ja se on valmis. Haarukat jäi taas jonnekin. Very good. Syvempäs ja sitten siivotaan. Nyt on syöty. Milloin liian maksettu.
putsasin tuon kannen maan puolella, niin ei ainakaan myö levitetä vahingossa tauteen. Tahallaan sitten eri asia. Näyttää jatkamaan matka. Mörriotuksellakin on lämmin. Katsotaan, kävellään vähän jokea ylös ja alas ja katsotaan, löydetäänkö tuosta pintomasta joku taimen. Jos se iltaa kohti, niin rupeisi ötököitäkin kuoriutumaan, niin